ding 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 ding. Hyvin, aamu jatkuu hyvin ja tässä just katselin, että 26 astetta olisi luvattu kello 15 tänne. Kyllä on komeet ilmat. Tänään pitää nauttia ilmoista. Olisiko se uintipäivä tänään vai mikä päivä tänään olisi? Kyllä on semmoinen, että pitäisikö se olla uintipäivä taas tänään. Siellä jo kauhistellaan kuitenkin, ei tää uintivineitä, ei tää uintivineitä, liikaa on liikaa. Saan nyt nähdä, mutta ainakin pitää kaupassa käydä ja pitää olla tiskikone ja tommosta. Eikä siitä sitten enempää, niin ja sateet tulee sitten keskiviikko, torstai ja perjantaina on pientä sateita. Sitten kun viikonloppu tulee, niin ai ihan hyvä. Joo, mitäs mulla oli asiaakin. Tossa justiin huomasi, että oli posti tipahtanut. Sieltä ei oikein mitään tullut, kun valittujen paloja joku kirjejuttu. Ja sitten tuli tämmönen hieno kortti Tallinnasta. Upea kortti. On kyllä upea kortti Tallinnasta. Hieno kortti. Ja tässä sanotaan, että saa lukea videolla. Tässä lukeekin näin. Tässä kortissa. Eli oikein aurinkoista aamua täältä Tallinnasta. Vähän on hönttinen ja aurinkoinen olo. Eilisen jäljiltä, mutta kyllä se tässä oikein korjaussarjaa ottamalla lämpöä on ollut semmoinen, lämpö on ollut se 6-7 astetta tai no sanotaan 20 astetta. Huomenna ostetaan Suomen tuliaisia eli 10 lavaa lapparia näihin auringollisiin tunnelmiin. Kiitoksia kortista. Ja sitten lähti vielä taustamusiikkia siinä oikein runsaan mitoin. Ei se mitään. Kiitoksia kortista. Upea kortti, jos mun ääni kuuluu ton taustamusiikin voimin soidessa. Se just rupes soimaan. Se on just jännä. Mutta ei voi mitään. Tässä on kortti. Upea kortti Tallinnasta. Ja kiitos kortin lähettäneille. Pirusti eikä sen kummempaani. Ei muna sen kummempaani. Tästä lähtee aamukäyntiin ja kohta ulkoileen ja kohta kauppaan. Jos sitä lähtisi ensiksi kauppaan ja sitten ulkoilee. Näihin kuviin näihin tunnelmiin. Katsotaan nyt kumpi tehdään ensiksi, ulkoilu vai kauppareissu. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän.